Tervetuloa taas FIFA 13 Seasons pariin. Tällä kertaa todella paljonkin lyhyempi video, koska koneeni rupesi jotakin tekemään ja en saanut sitten oikein siitä videota aikaa, mutta ehkä lähetettäisiin tänään Etelä-Koreella jotain Ryongseoksuun hi jaeliikuki ji son ja ho. Ja tästä tosiaan tässä pelissä saatiin vastaan New York Red Bulls ja pelinne tääny oli ihan pelattava, mutta ei oikein onnistunut tässä mitään enää. Son saa nyt tästä, sain laukauspaikan tuohon ylärimaan, oikeastaan peli ainoa tilanne melkein oli tuo, kun Sonilla sain lauottua pallon ylärimaan 3 minuutin kohdalla. Tai ainakin ensimmäisen puoliajan tuo, ja tosiaan pidin palloa aika paljon vittu ensimmäisen puoliajan, mutta ei sitä mitään kuitenkaan tullut. Sitten tässä nyt saadaan pallo liikun Hall, joka laittaa juuri niukasti pallon ohi tolpasta. Tässäkin olisi ollut paikka siellä 89 minuutin kohdalla laittaa peli 1-0, mutta se ei onnistunut. Ja jep, peli loppui 0-0. Ei saatu Etelä-Korealla tehtyä yhtään maaleja, vaikka oli kaksi hyvääkin paikkaa. Saatiin yksi piste siitä ja nyt 11 pisteessä divisioonan 9. Ollaan menossa tällä hetkellä 3 voittoa, 2 tasapeliä ja 1 häviö, 4 peliä on jäljellä. Voidaanko saada vielä divisioonan 9 titteli? No niin, seuraavan pelin valitsin Aston Villan. Kusan, Lawton, Vlaar, Baker, Bennett, Soppia, El Ahmadi, Delf, Benteke, Akpon Lahori ja Bent. Ja vastaan saatiin vieläkin enemmän paseisempi joukkue melkeinpä. Spartak Moskova, jossa on nyt näitä emenikke ainakin, joka nyt sitten Akpon Lahor keskitys, mutta Pentekellä puskee pallon maata kohti, mistä se pomppaa juuri yli yläriman. Pentekelle tulee pallo Akpon Lahorilla ja Penteke laittaa 37 minuutin kohdalla Aston Villa 1-0 johtoon. Tällä kohdalla oli vielä ihan hyvä pelata, mutta sitten tämän jälkeen oikeastaan lähti se. En saanut enää kunnolla pelattua, kun kone rupesi hyrräämään jotain ihan muuta mukavaa. Sillä oli Emeniikellä tähän ensimmäisen eräpuolisko loppuun vielä paikka, mutta se laukoo kumminkin onneksi vielä Emeniikellä yli tästä, mutta sitten kun nyt alkaa tää toinen erä tässä näin, niin ei oikeastaan sitten enää melkein mitään pysty tekemään kunnolla, mutta kyllä se nyt ihan hyvin meni, mutta siihen näin kun lakas niin paljon, mutta kuitenkin Juradalla pääsee 53 minuutin kohdalla vastustaja tekemään maalia. Tässä jo näkyykin, tää nyt vähän tökkii tää video sen takia, koska mun kone siinä rupesi varmaan hiiltymään ja yritti sanoa itseään irti, mutta yritin silti pelata loppuun asti tämän peliä. Eipä siitä tietenkään mitään tullut. Sitten sen näette ihan juuri. Jep. Elikkä peli loppui sitten loppujen lopuksi 3-1, Spartak Moskova 3 ja Aston Villa 1, sillä teki Ari ja Varis vielä ne maalit ja oli aika lailla hermostunut tuon pelin jälkeen, kun en saanut mitään aikaan sinne, kun se lakas niin paljon ja enkä pysty oikeastaan teille siitä nyt mitään näyttämäänkään, koska se lakas niin paljon. Ja sitten yritettiin vielä pelata FC Bayernilla peli, mutta eihän siitäkään tietenkään tullut mitään ja niin, no Irlain, Boateng, Dante, Alaba, Martinez ja mitä muuta silloin Mansukista ja näitä näin. Tänähän mä tästäkään saanut tosiaankaan mitään aikaa. Saatiin Real Madrid vastaan ja tää oli oikeastaan koko peliajan mun piti yrittää vaan pelata sillä lagilla, vaikka se oli silleen ihan täysin perseestä ja sain tehtyä siinä Noirillakin oman maalin. Mutta joo. Tällöin oli tällä kertaa tämä video. Ei ollut mitenkään mahtava video tällä kertaa, mutta minä olen Patongs ja se on moro.